Hei ja tervetuloa Haukatarin kanavalle. Mä olen Anetti ja mä teen tälle kanavalle intuitiivisia tarot-tulkintoja. Ja katsotaan sitten ajatonta tulkintaa seuraaville 7 päivälle, eli milloin ikinä tämän videon katsotkaan, niin tää koskee tulevia 7 päivää. Halutessas voit myös ajatella tämän koskevan ihan tulevaa kokonaista viikkoa, jos niin haluat. Katsotaan, mitä olisi hyvä tietää tulevista 7 päivästä. Jahas, mikäs kortti täältä jo kääntyy? Maljojen lähetti. Maljojen 2. Maljojen 5. Maljojen 10. Ja Pentakkeleiden S. Ei sentään tullut vielä 5. Maljojen korttia sinne. Tuntuu, että kovin paljon olet jotenkin siellä kyllä niin kuin tunteissas seuraavien 7 päivän aikana. On sellainen tunne, että jotain uutta alkua siellä on ihmissuhdepuolella, mikä aiheuttaa melkoista tunteiden myllerrystä. Se on aika toisaalta positiivinenkin olo siitä ja tuntuu, että oot löytänyt jotakin ihanaa elämääsi, mutta samalla kuitenkin sulla on joku sellainen menettämisen pelko siellä jo niin kuin valmiiksi olemassa. Haaveilet siitä, että niin kuin voisit tässä ihmissuhteessa saada hyvinkin paljon, että tämä voisi olla kenties se unelmien täyttymys. Ja nyt olisi vaan hyvä niin kuin maltilla mennä eteenpäin. Ei liikaa rakennella mitään haavekuvia, mutta ei toisaalta myöskään liikaa sitten pelätä. Et mennä niin kuin rauhassa päivä kerrallaan eteenpäin ja tilanne kerrallaan ja katsoa realistisesti sitä tilannetta, mikä se on. Ettei katso sitä tilannetta liikaa niin kuin ruusunpunaisten lasien läpi tai toisaalta sitten pelkojen läpi, kenties verraten menneisyyden kokemuksiin, pettymyksiin, mitä siellä mahdollisesti on ollut. Oleellista olisi niin kuin edetä nytten maltillisesti. Ja maltilla tarkoitan tässä kohtaa eritoten juuri sitä, että ei lähdetä liikaa sinne tunteiden vietäväksi ja heti rakennella suuria pilvilinnoja siellä, tai toisaalta sitten mennä niiden negatiivisten tunteiden vietäväksi juurikin. Koitatte ottaa niin kuin siinä mielessä rauhallisesti. Asiat voi muuten edetä tietyllä tapaa nopeastikin, mutta tärkeintä on se, että koittaisitte pitää ne tunteenne siellä jonkinnäköisessä tasapainossa, että ne ei heittelisi laidasta toiseen. Ja se voi toisaalta niin kuin tarkoittaa sitäkin, että tulevan viikon aikana niin ootkin ehkä enemmän itseksesi kuin vaikka tämän jonkun uuden ihmisen seurassa. Jos se tuntuu siltä, että niin kuin se tunteiden tasapainottaminen vaatii vähän sellaista taukoa tietyllä tapaa. Että pystyy reflektoimaan niitä tuntemuksiaan ja ajatuksiaan. Orakkelikortiksi tänne tuli vielä synkkä polku, virheistä oppiminen. Se voi olla, että sä oot aikaisemmin just ihmissuhteessa mennyt vähän liikaa sen mukaan, että mitä sä toivoisit, että tapahtuu. Tai sitten toisaalta olet ehkä ollut varovainen ihmissuhteissa sen takia, että mitä menneisyydessä on tapahtunut. Ja nyt olisi niinku aika niitä kokemuksiakin niinku käsitellä kriittisesti ja miettiä sitä, että mitä sieltä voi oikeasti niinku oppia. Miten kannattaisi tehdä toisella tapaa? Ihan niinku jo sen oman mielenrauhansa takia ennen kaikkea. Että miten te saatte pidettyä niinku itsellänne riittävästi ne jalat siellä maassa ja katsottua sitä tilannetta vähän niin kuin objektiivisesti. Otetaan sinne vielä toinen orakkelikortti. Ja sinne tuli Blush, Love is Blooming. Rakkaus kukoistaa. Ehkä siihenkin olisi hyvä niin kuin luottaa.
myös ja nauttia niin kuin siitä hetkestä. Nauttia siitä, mitä tällä hetkellä on, miettimättä liikaa eteenpäin niitä asioita. Tekee mieli ottaa tänne vielä. Täältä mulla on tässä elämäkantaa kortteja ja toivon kortteja tämmöisessä isossa pakassa, niin mun tekee mieli täältä vielä ottaa sinne korttia. Sinne tuli. Olet turvassa siitä huolimatta, että olosi voi olla turvaton. Sinua kannatellaan joka hetki. Tähän nyt sanoisin sellaisen pienen varoituksen myöskin, että jos vähänkään jonkun ihmisen kanssa oikeasti koet olosi turvattomaksi, niin silloin on syytä olla kyllä niin kuin hereillä. Et vaikka se kaikki tuntuisi tosi ihanalta ja tuntuisi, että asiat menee hyvin, mutta jos sulla on yhtään niin kuin turvaton olo sen ihmisen kanssa, niin kannattaa niin kuin miettiä uudestaan, että onko siinä oikeasti kaikki kohdallaan siinä suhteessa silloin. Että tärkeää olisi, että ihminen, jonka kanssa olet, niin sulla on oikeasti sen ihmisen kanssa turvallinen olo. Ja että et liikaa sokaistu niistä jostakin niin kuin ihanista hyvistä hetkistä tai niistä sen suhteen positiivisista puolista. Muista olla kriittinen ja muista suojella sitä omaa rauhaas. Jos on niin kuin oikeasti sellainen ahdistava olo toisen ihmisen kanssa, niin kannattaa niin kuin olla hereillä siinä asiassa. Mutta sitten taas, jos se turvaton olo syntyy silloin, kun olet tästä ihmisestä erossa, että silloin helpommin lähdet kehittelemään mielessä niitä kauhukuvia, niin silloin kannattaa ehkä vähän katsoa sitä, että mitä niin kuin oikeasti on tapahtunut, mitä tämä ihminen oikeasti on sanonut, tehnyt, että onko niin kuin syytä epäillä vai ei. Mutta olkaa kriittisiä. Yksin kaikki voi tuntua toivottomalta. Hakeudu sellaisten ihmisten läheisyyteen, jotka antavat sinulle sitä, mitä juuri nyt tarvitset. Tämä on myös erittäin tärkeä ja hyvä viesti. Ja voi olla, että niin kun jollakin tasolla suhdekin voi tuntua hyvältä. Sen takia, kun on ehkä ollut paljon yksin. Tai että se tuntuu paremmalta kuin yksin olo. Että se suhde luo toivoa. Mutta olkaa taas jälleen kerran kriittisiä siinä, että onko tämä niinku oikeasti sellainen ihminen, jonka te todellakin haluatte elämäänne, läheisyyteenne. Saatteko te tästä suhteesta sitä, mitä tarvitset? Ja hyvä olisi miettiä, että mitä se on, mitä sä tarvitset. Miettikää se niinku tarkkaan. Ja vaikka se tuntuisi niinku pahalta silleen, että okei, tämä nyt ei ehkä kuitenkaan anna kaikkea, mitä mä haluan, niin se voi tuntua pahalta niinku sen myöntäminen. Ja sen ajatteleminen, että okei, että eikö tämä nyt sitten olekaan niinku se suhde, mitä mä olen odottanut ja toivonut. Mutta oman itsenne takia, niin uskaltakaa olla itsellenne rehellisiä siinä. Älkääkä niinku tyytykö mihinkään vaan sen takia, että se tuntuu paremmalta kuin itsekseen olo. Se voi olla, että tosissaan tulevan viikon aikana on hyvä ehkä vähän vetäytyä itsekseenkin miettimään asioita ja pohtimaan sitä, että mitä todella niinku tarvitset. Otetaan itse asiassa tänne vielä, että miten tätä tilannetta olisi hyvä lähestyä tulevan viikon aikana. Sauvojen 3, Lahjojen lähetti, Miekkojen kuningas, Kohtuus, Pentakleen 7. On tärkeää pysyä itselleen rehellisenä oikeasti siinä, mitä haluat. Mihin suuntaan haluat mennä. Onko tässä kaikki kohdillaan, vaikka siellä olisi niitä tunteita hyvinkin paljon. Niin musta tuntuu, että on kuitenkin vielä jotain aika uutta. Ja siinä voi olla sitä sellaista alkuhuumaa myöskin.
Onko tämä suhde niinku viemässä sua semmoiseen suuntaan, mihin sä haluat mennä? Vaikuttaako tämä oikeasti niinku siltä, että tämä menee siihen suuntaan, mitä haluat ja mitä sä tarvitset, ja onko tässä niinku aidosti potentiaalia kasvaa semmoiseksi ihmissuhteeksi, minkä sä todellakin elämääsi haluat. Niin olisi tärkeää ehkä vähän just vetäytyä omiinkin oloihin, tosiaan niin kuin sanoinkin, ja pohtia näitä asioita. Ja pohtia ehkä sitä, että mitkä on sulle niitä tärkeitä asioita, mistä sä et halua joustaa. Mitkä on sulle sellaisia, niin kuin, mitä et missään nimessä halua elämääsi. Et minkä kanssa sä olet valmis elämään. Minkälaisen ihmisen kanssa. Minkälaisessa suhteessa. Mä toivon, että tästä oli sulle oikeasti jotakin hyötyä. Laita ihmeessä tykkäystä, mikäli tämä resonoi, ja mieluusti myös kommentteja lueskelen, jos on jotakin sanottavaa, ja laita ihmeessä kanavaa tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Ja mä toivotan sulle oikein hyvää tulevaa viikkoa. Moi moi!